Hei kaikki mussukat siellä ruudun toisella puolella, siis tämän halkilaisen paskaruudun toisella puolella. Olen menossa Pepekkiin hakemaan täältä tällaisia, jos mä saisin tollasia lamppuja. Päähän tarvitaan lamppu, nimittäin lamppu on sammunut ja valot eivät pala. Valojen pitää palaa, iloisesti palaa täällä Hirsimättän tiellä ja mennään katselemaan, mitä täällä tapahtuu. Ei oo enää varausia siinäkään, on siirtynyt varausat muualle. Muistaakseni kävin Serryyn hakemassa joskus, ai, mutta siitähän onkin jo 20 vuotta aikaa. Menkääs nyt vittu niitten paskojenne kanssa, saatanan kerttu. Perkeleen karvanoppa kerttu, vittu, punaiset nopat pyörii siinä ikkunalla ja olisit ihan hyvin voinut koukata tosta vastaan tulevien kaistakoalta. Kun siinä kerran sitä vitun tilaa on tarvis saatana jarrutella ja menettää sitä polttoainetta. Vittu, onko meillä liikaa sitä rahaa täällä, saatana, Joo, mennään tänne. Pepekki kutsuu ja mennään kattoo, mitä Pepekki myyjälle kuuluu. Se ei oo koskaan antanut kuvata, mutta olisi kiva joskus kyllä tehdä video sieltä. Pepekki myyjä. Pepekin myyjä. Sieltä löytyy helvetin hyviä, muuten tollasella hakusanalla löytyy tavaraa. Rontti, kato mikä siinä. Tääksä? Makkara menee siinä. Harakka, saatana. Pyrry harakka oli siinä. Joo. Metsään on tullut jo syys. Olit se tästä jo? Mun mielestä se oli tästä jo. Tässä on Pepek Elektroni. Dodi! Täällä on 5 € rahaa pistää Pepekkiin haisemaan. Odota, Rontti, siinä odota. 5 € pistetään haisemaan. On se hyvä, että tää vielä tässä on olemassa, mutta kyllä tää varmaan oikeesti kohta tämäkin loppuu. Aatella, eihän kukaan enää vittu rakenna mitään. Kukaan tarvii mitään. Koulussa ei ole enää rakennussarjoja, ei yhtään vittu mitään. Toivotaan, että tää on muuten auki, että se on vielä. On se 17 auki. Nythän niitä lamppuja taas sitten olisi. Hoho, siellä palaa valo. Vittu, kun tuolla ei ole enää sitä ravintolaa kaikille auki. Joskushan siellä oli rafla. Joskus siellä oli ravintola. Mikä vitun pyörätie tässä menee? Tää kävely, kun joku mummo kävelee tuolla keskellä. Saatana. Ties mitä. Meneekö siinä joku virallinen polku? Ei, kun siinä meni vaan polku. Täällähän se joskus 60-luvulla romahti se saatanan kerrostalo tässä jossain. Mä en tiedä tota. Oliko se näitä samanlaisia? Samanlaisia tota juttuja. Mitäs tässä on tällaisia kalliojuttuja? Pääseeköhän sinne? Joku muuten väitti, että täältä menisi joku saatanan käytävä Kariniemeen. Mä oon Kariniemen päästä tiedän, mistä lähtee se käytävä, mutta mä en täältä päästä tiedä, mistä se lähtee. Otti tänne. Mä en usko, että se ihan tästä lähtee, mutta jostain täältä lähtee. Se voi olla nykyään, että se lähtee näitä jostain kerrostalojen alta tai jostain. Rantti, mennäs tänne. Tule. Tule. Oho. Käydäs kattoo, onko täällä karhu. Vittu, jos siellä on karhu, niin siitä ei hyvä heila. Tänne tekemään lähetystä. Älä saatti mene, siinä on lasia, saatana. Vittu, kun nää runkkarit rikkoo tänne näitä. Kattokaa ne. Vittu, on taas pitänyt särkeä. En mä sitten tonne meni. Mitähän tuolta löytyy? Älä saatti tänne tule. Ei mennä sinne, kun siellä on, saatana, pennut särkenyt. Siinä on ihan oikeesti muuten, hei nuoret, ihan perkelee. Mä tiedän, että te kattelette näitä mun juttuja. Niin
ei kannata ihmetellä, miksi niinku jotkut suhtautuu niin saatanan vihamielisesti teihin, kun te saatana heittelette niitä lasijuttuja, sotkette paikkoja ja tälleen. Ja se meteli niinkään vaarallista, eikä noin mopon pärinä, sitä nyt mahtuu maailmaa, mut saatana. Just tollaan, että kännis pitää heitellä noita vitun pulloja sun muuta. Niin siinä on yksi syy, minkä takia nuoriin suhtaudutaan niin helvetin negatiivisesti nykyään. Ja se ei sitten tarkoita sitä, että kaikki nuoret tekis samalla tavalla, mutta se niin helvetin helposti mielletään, että kun yksi hilluu, niin mielletään näin, että kaikki hilluu. En mä sitten enempää uskalla tonne lähteä kävelemään. Katsotaan, tulisiko tähän kakki. Kakki, tulisiko? Täällä menee näköjään näitä polkuja. Mä en tiedä mihin toi menee. Kyllähän se varmaan tosta menee. Eihän tää mikään iso kukkula loppujen lopuksi oo tää vesitornin näky. On aika pian. Mikä vittu tossa? Ois tosi joku lintutähystysjuttu tehty. Mistä sinne kuljetaan? On siinä joku saatanan torni tehty tohon, niin kuin näette. Joo. Mutta. Mitähän nämä punaiset marjat muuten on saatana? Älä rotti vedä. Ne ei varmaan ole mitään syötäviä. Nämä on varmaan myrkkyä. Mitähän marjaa nämä oikein on? En tiedä. Tuskin niillä saatana mitään elintarvikestatusta on noilla marjoilla. Joo. Mut joo, nyt on lamppuja. Rantti, odota. Jatketaan matkaa. Näinköhän muuten on vielä käytössä tää kaappi. Tää on jotain 80, voisko olla 70-luvulta, ellei peräti vielä vanhempi. Ja jos tää Hirsimetsän tien puhelinkaapelointi, tämähän on tätä laadukasta DNA:n aluetta nykyään, niin jos tää nyt vittu oikeesti vielä on käytössä, niin ei tarvi ihmetellä, minkä helvetin takia noi saatanan internetyhteydet on niin hitaita. Odota, Rontti. Ai, siellä oli risu. Ei mene. Odota. Ei me. En oo noin vanhaa kaappia muuten nähnyt vittu vielä missään. Ala, Rontti, vitsi vetää. Hei. Tuolla on uudempaa, mut noin on sähköpuolen kaappia. Vittu, kyllä on vanha kaappi ihan oikeesti. Saatanan vanha oli tuo. Mut se on sitten taas toinen juttu, että kun on noin vanha kaappi tossa, niin se on vieläkin siinä pystys. Eihän se tietysti sitä tarkoita, että siellä on vanhat johot. Voihan ne johot olla uusittu, mutta kaappi on vitun vanha. Kaappi on vitun vanha ja ei sillä niin merkitystä ole. Ei sillä niin merkitystä ole sitten tällä hommalla. Noni, saattu tonne. Mene. Ai. Sitten me katsotaan, minkälaisia tällaisia lamppuja tuli. Nyt niitä taas. Ei oo, Rontti, kuule sun. Hei, siinä lukee makeissekoitus, mutta se ei oo saatana. Se ei oo, Rontti, herkkujen herkku. Mistähän toi perkeleen resitti on kaivannut noita makeissekoitusjuttuja noin vitusti. Meinaa noita makeissekoituspussia. Muista vittu, että niitä on ollut 90-luvun alusta saakka, saatana. Ja edelleen, kun käyt hakee komponenttia Pepekistä, niin näyttäisi olevan makeissekoitusta tarjolla. Mikä nyt sinänsä ei ole ihan sama, missä pussissa vittu se tulee. Merkitystä sillä ei ole, mutta onhan se hauska, kun siinä on lisäaine sepostus tuossa pussissansa. Makeissekoitus. Ollaan tällä hetkellä täällä Lahden Riihimäellä, kun Lahden saatana on Hirsimetsän tiellä, ei Riihimäen tiellä, vaan Hirsimetsän tiellä. Ja mennään tässä kovaa kyytiä taas. Mikä kierrätyskeskus? Missä vittu täällä on kierrätyskeskus? En tiedä. Ja kenen kierrätyskeskus? Tuppaa olemaan ne kierrätyskeskukset vähän sellaista saatana ahnetta porukkaa. Ei kaikki, mutta niin se patinakin muuttui ihan sellaiseksi paskapaikaksi.
paska paikaksi puuttu. Kun ne luulee, että... Oikeesti muuten luulee saatana, että niillä vitu tavaroilla, mitä ne sieltä myy viallisena, niin että niillä joku tekee bisnestä. Eli se taas rahallinen ajattelutapa tappaa muuten noinkin hommat. Joo. Mutta jatketaan matkaa. On kaunis syyssää ja autokin alas valua. Ei se kyllä oikein riimittynyt kunnolla, mutta mennään käymään seuraavaksi Tolvasella. Mennään katsoa, mitä Tolvaselle kuulua. Kuuluaks sille yhtään vittu mitään. Vasta taas välillä puhelimeeseen kuin puhelimeeseen, saatana. Tai mä kyllä oikeastaan tiedän, kuka siellä soittaa. Mä soitan kohta takaisin. Mulla loppuu kädet, saatana, tässä kesken. Tähän kohtaan. Laula, Rontti, laula. Nyt mennään sinne Tolvaselle. Muumilaaksossa ompi tunnelmaa, Muumilaaksossa putki katkeaa. Nyt mä taidan nostaa tällaisen laitteen. Kun mua niin vituttaa kolata niitä lumia, saatana, että vähän on laite, oikea laitteiden laite, saatana. Mä nyt ihan heti hahmottanut sitä vittua, että tää tulee auton alle toi systeemi ja koukkuu kiin. Mut näin se näköjään, saatana, täällä vittu, saatana, ihmisillä on kyllä ylimääräistä aikaa pohtia vittu näitä juttuja. Ei hyvä jumala, saatana. Mitähän muuten rauhalla tuumis, kun lähtis painaa tällaisella tuolla tietä pitkin? Miksiköhän tää muuten tieliikennelain mukaan kategorioidaan, tää laite? Ei se voi olla hinattava laite, kun sit ei hinata, sitä työnnetään, saatana. Ja tämä oikeastaan, tästä saisi hyvän videon, kun lähtis testaamaan. Mitä Vallesmanni sanoo tästä vitun laitoksesta? Pitäisikö joskus testata? Nyt teillä on mahdollisuus äänestää. Kertokaa, testataanko vai eikö testata. Ja mikä tieliikennelaki kieltää tämän laitoksen käyttämisen? Just muuten ihan äkkiä en keksi, että mikä vittu tän kieltäisi. Jos tää on täältä toisesta päästä kiinni jossain kohtaa. Mutta silleen! Juu, ja mähän voi sitten lähteä teille sitten, kun ensin saatana aurailtu lumet, niin sit mä voin tulla teille lanailemaan niitä sorateita edullisesti pimeästi 20 kilometri tällaisella laitteella. Se vaan Nissanin perään siihen ja antaa palaa. Minä otan työtarjouksia vastaan pimeästi osoitteessa pimeätyöt@viherraho.com. Kiitos kuulemiin. Ekströmmin herkkuja! Jaahas, tuli Tolvasella juotua siinä ihan kahvit, saatana, mutta en jaksanut kuvata. Siellä kuunnellaan jotain vitun saatanan lätkämatsia. Voi voi, hyvä jumala sentä. Öykettä, öykettä. Öykettä, möykettä. Tollanen lätkähomma. En tiedä. Vittu, jos joskus menis lätkämaan. Ei vittu, ei saatana, mun pää ei kestä sit vittu kattelua. Mut joo. Lähetään taas jatkaa tässä tälleen iloisesti matkaa ja taas alkaa ilta himmentymää ja tällaista. Nyt on käyty Pepekissä. Sain muuten lahjoituksena tollaset vitun talvirenkaat. Nyt on Nissanin tähän talvirenkaat. Lainkirjaimen täyttävät 6 milliä pintaa, ellei joissain 7 milliä. Niillähän vetää taas ihan perkeleesti. Ja sit on lamppuja tossa. Vittu, mä kerkeen Agrimarkettiin. Mun on siellä Rontille puoli säkkiä vielä ruokaa, mutta Rontillekin tarvitsis saada ruokaa. Ja vai mitä, Rontti? Makkaraa! Makkara! Varttisko makkara saada? Makkara! Vittu, mä ajan väärää kaistaa, kun mä kattelin jotain Rontin naamiota. Kattokaas, kun on hieno auringonlasku siellä, näettekö? Hienosti, saatana, kajastaa. Komea on.
Joo, nyt jatketaan tänne pikkuhiljaa. Lähdetään Kotsaan, saatana, ei täällä enää oikein mitään ihmeempää oo. Huomenna olisi perkele ADSL:n asennus yhteen paikkaan ja linjan etsintä. Yksi kaveri soitti tossa, että se on käynyt mua jeesaamassa noissa autohommissa niin paljon, niin mä ajattelin, että minä nyt sitten vuorostani voin mennä jeesaamaan, saatana, tollasessa ongelmassa, että se on vähän tollasissa omakotitaloissa semmonen homma, että kun ei, jos ei on linjoja valmiina siellä, niin ne on taloyhtiön vastuulla tai oman talon vastuulla. Ja itse ne on laitettava tai sitten on maksettava erikseen siitä, että sellaista. Niin tässä nyt sitten käydään jeesaamassa pikkasen. Se olisi huomisen päivän prokkis ja tälleen. Vittu, tämähän menee tää viikko taas tässä ihmetellessä. Eihän tässä kerkee edes piivolla juomaan viinaa, kun pitää rampata kaikennäköisiä johtoja tutkimassa. Onks tää oikeesti... Onko työläisen elämä noin synkkää, että se ei voi viikolla vetää viinaa? Miten se menee? Mut joo, jatketaan harjoitelmia. Perjantaille lantringit valmiiksi tästä matkan varrelta. Näyttäisi olevan muuten +5 astetta vaan, saatana, siellä. Niin kuin näette. Lähde grilli, vil lähde. Feikkauksen piste. Täältähän löytyi herkkujen herkkua. Sitten me olemme täällä Villähteellä. Tässä missä oli joskus huoltoasema, mutta ei ole enää huoltoasemaa. Rontti tekee nyt tänne kakki. Ei täällä valoa taas oikein tähän on riittää. Onko poliisi? Vai mikä tuo on? Ei kun taksi, saatana. Kyllä! Näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä Villähteeltä siis. Miten se elämä tässä sujuu. Tässä olisi hyvä tontti. Tähän voisi laittaa vaikka Pasiraadio studion pystyyn. Porttola. Tähän voisi laittaa niinku ravintola ja motelli ja sitten sellaisia mukavia alle 30-vuotiaita pimatsuja, mitkä viihdyttäisi herra seuraa. Siinähän tässä olisi kunnon liikeidea. Ja rontti syömään sitten näitten herrojen makkara. Niin se vaan menee. Kuinkakohan monta kertaa sitä on ihan oikeesti täällä ajettu jo? Kun tuossa varmaan mähän aloitin muuttoa kai, oliks se jo marraskuussa, milloin, saatana? Tätä muuttoprosessia ja tuli käytyä taas Lahdessa. Etä oikeesti vittu, sanotaan, että jos Lahdessakin kävis töissä, niin kyllä tää niin vitun lyhkänen matka oikeesti on tähän Nastola ja Uusikylä-Lahti väliin, että käytännössä mitään merkitystä. Mä ihmettelen suuresti muuten, minkä vitun takia jotkut niinku kattelee työpaikkaa on Lahdessa, vaikka olisi niinku pitkään, niin 15-20 hurmuttelu autolla, niin on niinku vittu mitään. Et kun ajattelee sitten, että tonttien hinnat ja kaikki, saatana, on kuitenkin paljon pienempiä täällä, vaikka tästä nyt varmaan Suurlahti tulee, mutta jos ajatellaan tää homma tälleen, niin onhan täällä paljon väljempää, varmaan saa syrjemmästäkin tontti, jos haluaa, tai sitten jos haluaa jonnekin omakotitalon sellaiseen viritelmään, niin varmaan sinnekin saa itsensä kyllä laiteltua, mutta kyllä tää niin lyhkäinen matka on, mulla meni salkkaritkin saatana ohi tässä, mutta tää on niin lyhyt matka oikeesti, että jos töissä käy ja tälleen, että jos on vähänkään niin kuin silleen, ettei ole mikään aputyömaa, saatana, niin et saa niin kuin oikeasti sen palkan, niin on sitä autoa varaa pitää tossa ja kulkee nämä matkat. On kai siellä joku verovähennysjuttukin vielä olemassa. Mä en tiedä, kun mä en ole työelämässä ollut sitten 80-luvun jälkeen, muuta kuin näissä Linnan hommissa. Vankeinhoito-osaston töissä olen ollut.
mutta luulis nyt saatana, että homma on silleen, että siitä saa vielä työmatkavähennyksen. Että on niinku varaa käydä sieltä töissä. Robinhood on varmaan jo vittu kiinni. Vittu, se on auki. Mä taidan käydä hakemaan ruuveja, saatana kuulkaas. Mä taidan käydä hakemassa kolikoilla ruuveja. Katsotaan, saaks mä ruuveja, kun vaan jumalauta tuntuu, että niitä menee. Mulla on pari kolikkoa tuolla taskun pohjalla, jos siitä kävisi. Parit ruuvit hakemassa. Saa noita sänkyjä rakennettu. Mä niin tykkään noista tollasista saatana sängyistä. Vittu, kun sitä lautaa nyt enemmän. Lankkua saatana tarttis ehdottomasti jostain saada. Mihinkähän tän paskan vois lyödä parkkiin? Tästä on kotileipuma. Ai se hinaa tän vitun vehkeen saa aina tänne. Missä meillä on nyt saatana? Musta ois kiva, että pääsisin jatkamaan suoraan sitä matkaa, ettei tarvitse perkele peruutella. Dippa dappa dippa dappa dui dippa jatkuu, tervetuloa, aina hintansa väärtti. Arvoisa asiakas, ethän syötä tuotteita liian nopeasti. En syötä, kun joku yksi tölkki, mikä löytyy tuolta Hanskin pihalta. Anna nahaa! Nahaa! Sama mittari muuten kuin tossa perkeleen. Mikä vittu se on nopeustestissä? Onhan tää tietysti jonkunlainen nopeustesti tääkin. Nyt on ruuveja. 487. Raikas ja ravitseva Torx-ruuvi. Ai. Oli muuten tarjouksessa -50%, niin tällainen luomumaito. Tässä on kuulemma ihan... Tää on suoraan tissistä kulma tullut, ettei niin kauheesti oo kai käsitelty. Tää on kai sitä rasvasta maitoa. Tämä on testauksessa jossain kohtaa. Näihin kuviin, näihin tunnelmiin. Nyt aletaan nauttimaan salkkareista.